oon Laura, mä oon Suomen 4H-liiton metsäreportteri ja mun tarkoitus on innostaa nuoria metsäalalle. Mie viestin Instassa ja Twitterissä ja kirjoitan blogeja. Se kun oltiin metsämessuilla messukeskuksessa Helsingissä ja meillä oli siellä semmonen kahot-kisa, johon osallistui yli 200 nuorta yhtä aikaa. Pystyy yhdistämään pelialaa ja metsätaitoa ja tietoa yhteen ja pystyy opettaa myös sillä pelaamisella sit sellaisille ihmisille, jotka ei ole vaikka koskaan kaatanut puuta, niin miten se toimii, mitä sinä pitää tehdä. Meillä on mennyt ammattikorkeakoulun kanssa tämä yhteistyö tosi hyvin. Meillä on ollut aina hauskaa ja sit mun mielestä on kiva, kun päästään näkemään noita pelikehittäjiä työssä ja sitä, että pystytään yhdistämään tätä luonnonvara-alaa ja pelikehittämistä toisiinsa. Parasta metsäreportterina olemisessa on se, että tapaa tosi paljon uusia ihmisiä ja näkee sen, että muutkin innostuu metsäasioista, metsäalasta ja luonnosta yleensäkin.